silleen tosi jännittynyt. Ei meinaa pysyä housuissaan. Ei meinaa pysyä housuissaan. Meidän taksimatka oli ihan hauska. Kyllä. Meille sielläkin pissattaa. Tää on meidän vlogi. Tässä on mun laukku. Tuossa on mun kamera, tuossa on videolaukku, tuossa on Vilja. Menikö se? Meni. Ei trolleja. Ei trollipäivää. Siellä. Thank you. Minne mä meen? Mä oon vähän tän. Siellä ne menee. Oh my god! Lähtee vaan teippäsväinen! Kas yhtäkkiä! Eikö toi tommonen massiivinen tommonen neste? Tää on oikeesti se söpö. Pitäis mä nyt selittää? Ei, tää on vaan tehty. Kevin? Minne me mennään? Me mennään hakemaan meidän laukut. Oikein. Kauan aikaa sitten niinku varmaan. Oh my god, Girl. mitä ihmettä? Supermarket. Nyt on eka päivä ja me olemme saapuneet Kretelle. Ja me laitettiin kaikki rasvat ja tälleen. Nyt me lähdetään pikkutarinalle. Me eka kierretään tässä vähän niinku näitä kauppoja. Voisi sanoa, että on ihan tosi kuuma. Ihan vitun kuuma. Joten nyt me jatketaan kiertämistä. Oh my god. Tää on niin hieno. Mitä siellä on? Tai niinku ei mitään. Ah. Tää on ihan kuin tiedätkö jostain niinku Netflix-sarjasta tai jotain. Netflix-sarjoja. Oh my god! Mulka lähtee kyllä fläbärit pois. Mennäänkö kävelemään rantaa? Joo. Girl. Niin esteettinen Vilja. Uiiju. Vatu, kengät pois. Ai vittu saatana! Au! Ai! Oh, kiitos luojan. Jos mä voisin ottaa sen sinun mukaan. Reissu. Kuumuustasot korkeat. Mä sen verran pitkään, että mä en aina mun väliin. Meillä on tää pituusero-ongelmat. Dogs. Having a good time. Tuo oli vähän kringe. Linda, näitä kuuluu sanoa näitä. Okei. Mennään tommoselle. Joku päätöön. Tähän me päädyttiin. Hiekka oli liian kuumaa. Me lähdetään lunchille pian. Lunch.
Me sakkataan. Satkasin kyllä jo. Et vittu häiritsee. Mä en kuulla nyt niinku mahdollisimman paljon apua. You're right. Ei fuck, mun tää mennä kastelemaan mun sieni. Mä menen niinku kaikki tää aikaisin, että mä en saa tää auki. Oikeesti. No kun se on siellä Palestiinassa. Makeup routine. Tuntuu, että mä en tee mitään niinku superduper. Eikä musta tuntuu, että ihmiset ei muutenkaan ruissiin tee mitään. Paitsi influencers. No on siellä vittua muutenkin. Mä laitan tän. Auringonlasku ja rusukuapaa. Musta tuntuu, että mä vaan niinku elän. Mä vaan niinku olen. Mä vaan niinku eksistaan. Mä vaan... Tiedätkö silleen? Koska mä oon sen kinda Grete-biisin, tiiäks? Vähän niinku miten Sirpa oli ja tälleen. Sirpa oli Sirpa. Sirpa. Mä en vois sanoa kuvailla, kuinka tärkeä Sirpasta on ollut. Olisiko hyvällä kuin afrobiisi? Tää on. Eikö siis se meidän biisi? Aha. Mun tekee kyllä, mä ajattelin, että voisin nyt vetää kunnon manchin, koska silleen mä en oo Joo. koska mä en oo syönyt tänään oikeesti kauheasti. Silleen anteeksi, se ei oo mitenkään mun syy, että mä en oo syönyt, vaan sen paikan ja mä oon et siis silleen, sä ruokut nuoria tolleen. No nyt sä kyllä veit sen sunkaan. Niin, koska mä otin siitä, että me herätään. Sitten me 10 minuutissa. Ja sitten me mentiin Safkaan. Safka oli hyvä. Se oli jäälatte, se oli ihan super Jep, se oli hyvä. Mä otan sen joka aamu ja mä teen joka aamu. Mä haluan tehdä sen saman leivän, koska se oli niin hyvä. Mä otin semmoset ihan vitun hyvän näköiseltä kokilta. Omeletin. Ja sitten me lähdettiin kiertelemään vähän kauppoja. Tai niinku katuu. Ja sitten me lähdettiin beachille. Beach oli ihana. Beach oli niin lovely. Me leikittiin vedessä hyvin Me leikittiin paljon. mevenneitoja vähän sen myös. Sitten me käytiin lounaalla ja Vilja sai... Mä tilasin, koska mä luin siitä, että se olisi ollut niinku... Siinä luki, että niinku avokadosalaatti, missä on niinku jotain kreikkalaisia niinku greens. Ja mä en ajatellut, että greens tarkoittaa pelkästään rukolaa. Ja siinä salaatissa oli rukolaa. Ihan vittuna. Mä en edes tykkää rukolasta. Sitten siinä oli porkkanaraastetta, pari mandariinin palasta ja ehkä 5 avokadon palaa, niinku sellaista tällaista palaa. Mä söin ihan superhyvän Caesar-salaatin oikeesti. Ei, mutta sitten me käytiin kaupoilla aika paljon kierrettiin aika paljon. Me kierrettiin aika paljon. Joo. Me käytiin Linda osti korun. Ja myös otin kanssa tänään oilamme retekorut. Ja nyt me mennään Jussilla viettämään iltaa. Good morning world. Day 2. Starting now. Meillä on... Me kerrottiinko meidän plääneistä vähän illalla? Niin, pidä kuvaa sinua sitten siitä. Onks mulla hyvä kaksari? Tuntuu, että minua häiritsee, koska mä vähän tulee vinos. Me käytiin tsekkaa yksi baari. Ja minne me ollaan menossa huomenna. Hyvin sammutit tuossa puhelimeen. Varmaan lähtee, kun se... Linda, mä en voi nyt ihan kauhean hyvin multitaskata. Mä kuvaan tätä tässä videossa. Vaadit multa ihan sikana. Niin, mut kun tää on multitasking. Ja huomenna mennään kanssa jetskiin, mut nyt me mennään nukkuu, koska kello on jo 1. Tai eikä me tehdään Tämmönen vitun niinku puuduttava iron dropping sessio. Kyllä, koska meidän siis kamat ei niinku toimi. Tai siis meidän puhelimet ei toimi. Netti. Onks mun käsi palannut?
Ja tänään meidän pläänina on mennä jetskille! Ja sitten juhla. Woo! Siis ei ainakaan ennen jetskiä, kun muuten me oksennetaan. Oo! Tää on niin hyvä biisi. You got that dream, daydream look in your eyes. Shit down, Mun muu. come back every time. 'Cause we never go out of style. We never go out of style. Just näin. Mä otetaan vaan chilleen. Platanias water sports. Sorry, so I'll just have a Napoli pasta, please. Hi, for me I'll have the Napoli pasta beef, please. Napoli pasta beef. Oliko hyvä? Yeah, you're doing great, girl. Sitten pyydetys meidän vasemmalta. Katso mua silleen. Oi pyhä nyt. Hey, mi amor. Tuutii patuutii. Huomis montakin. Joo. No niin. Joo, nyt sä oot juonut siitä suoraan ja nyt mä en voi enää juoda. The Bill. The Bill came. Drink alcohol. No. No alcohol. No alcohol. Huomenna on uusi päivä. Mut huomenna Haniaan. Huomenna Hania Day. Hania oikeesti. Joku krotsi pukkaa vähän. Mä en jaksa nousta. Oot sä tietoinen, missä sun housut on? Why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? Don't they know it's the end of the world? 'Cause you don't love me anymore. Kato kaloja. Fish. Why do the birds go on singing? Why do the stars go above? No, toi Stephanie, eikö sulla isit naamissa? Don't they know it's the end of the world? And I did when I lost your Okei, elikkä me kierrettiin tänään Hania ympäriinsä. Sä voit sit lisää vielä, jos sulla jotain. Ja nyt me päätettiin tulla safkaamaan tänne semmoselle, me tultiin tämmösestä niinku pienestä sivukadusta. Sitten semmonen tarjoilija niinku veti meidät tänne ja nyt me tultiin tänne safkaan. Niin, me ei kyllä tiedetty, että se oli tarjoilija, me mentiin sen ohi, sitten Niin. pysäytti meidät ja me oltiin vähän silleen, kuka sä Niin, oot? mutta ei me tiedetty, että se oli tarjoilija. No kun se ei näyttänyt siltä yhtään. Se näytti Ei vähän niin. Lazy Townilta Stefanialta, mutta vaan blondina. Legit.
Mut nyt me ollaan taas safkaa ja me tilattiin burgers, koska toi lista on ihan tosi outo. Siis Ihan legit, siellä oli jotain superouto. täysmaitoa vitun kaalia. Joo, niinku brother. What the fuck? Brother. Tää oli ihan sika vegelista, mutta varmaan ainoa liha Anna. Sä kunnon burgerit. Joo. Wow. Se oli tosi tämmönen niinku kaunis lapsi. Siis tosi näin pisamat tuon pojalla. Käydään täällä. Joo. Paitsi jos sä pelkät nukkeja. No mä oikeastaan, sä tiedät kyllä, että pelkäänkö mä niitä. Oh my god, mä haluun ehkä pois. Kaksi meidän lempparia. Sit ja mikä toi niin ikinä ankaa. Iho! Täällä on vähän liikaa nukkeja mulla. Apua, miksi se kattoo mua noin? No niin, eli tilanne on nyt se, että me metsästetään taksia. Nyt me etsitään Superdry-liikettä, jotta me päästään taksiliikkeelle. Taksi Helsinkiin. Joo, HSL siis käytetään tällä hetkellä. Joo, HSL on ollut kyllä tosi toimiva täällä. Me tosissaan ostettiin nää korut. Ja sitten mä ostin kans nää. Ja tän. No sä kyllä ostit paljon nyt. Eli tänään oli tämmönen korupäivä. Mä ostin vaan yhdet korvikset. Se oli paljon kiva, kun mä etsin sitä Bestis-korua, mutta me ei oikein löydetty. Ei löydetty. Mutta me tullaan varmaan tänne toiseen kerran kanssa, niin sit ostaa Joo. enemmän. Aika ihan heavy. Siis siinä bussimetrillehän ei näy niitä niin kuin, aikoina, ne tulee. Ei oo HSL. Sitten mä käännyin just, ja se bussi oli just tuossa, ja mä laitoin käden. Elikkä me just ehittiin sen näin hyvä, koska me oltais voitu missata tää erittäin hyvin. Mut siis me oltais vaan mitä seuraa. Nää tulee niinku 20 minuutin välein tää. Meillä on aika paljon varoaikaa, niin me mennään kauppaan sit Haniassa. Joo, koska meillä ei ole mitään ruokaa. Kyllä. Ekana bussiin selvitty, vielä toka pitäisi löytää. Mutta tää on about puolen tunnin matka. Ja tää on ihan kiva, koska tää on silleen, me ollaan ajettu tää matka jo aikaisemmin. Ja silleen, me silleen low-key tiedetään, oh no, Eclipse Bar. Ja me puhu sitä enempää. Se ei ehkä kuulu tänne vlogiin. Joo, mutta nyt meidän matka jatkuu Haniaan. Me päästiin Haniaan. Kyllä, ja me ollaan nyt tässä bussistationin kaupassa. Otetaan meille ruokaa. Me ei voida ottaa mitään, mikä menee. Niinku, siis kaikki suklaahan sulaa. Ei niin. Okei, Tässä menee niinku lounas. me päädyttiin näihin, koska täältä me ei voida tietenkään ottaa mitään, mikä menee paskaksi kuumuudeksi. Tässä on kyllä suklaata. On kyllä siis vettä mukana, mut me tarvitaan jotain ruokaa, koska me ollaan varmaan aika tosi myöhään siellä. Niin, sitä täytyy vähän patikoita, niin täällä Jep. pidetään kämälää. Ei, me löydettiin nyt tähän paikalle. Ja paikalle, missä meidän piti olla, ja nää sanoo, että ne huutaa näitä numeroita. Ja näähän sit myös huutaa. Joo, Eli nää miehet korjuu täällä. Ja mä en nyt ainakaan vielä saanut selvää, mitä nää huutaa. Ei hajukaan. Meillä on about puoli tuntia tässä, me Venäjällä nyt. Täällä on 28 astetta ja meillä on 35 minuuttia aikaa istua tässä. Mutta sitä ei saa haittaa. Hei, mikä kiire tässä valmiissa maailmassa? Jere
Kiitos Jere. Mikä ikinä onkaan. En tiedä sukunimeä, mut Jere. Sä tiedät kuka sä oot. Me päästiin meidän minibussiin. Yes. Oli vähän stressaava toi, koska jengi on täällä tosi passiivis-aggressiivisia vaan hurraa. Ja siis meille sanottiin meidän hotellin respassa, että ne liput ostetaan tästä itse bussista. Ja niitä ei ostettukaan tästä itse bussista, mutta onneksi mä tajusin sen ja me mentiin ostaa niinku käymään ticket siinä officessa. Sielläkin oltiin kauhea passiivis. Joo, kaikki on vitu vihaisia täällä, mutta ei Niin, niinku mutta ei muuta kuin täällä saarella jengi on tosi silleen. Mutta tää on tämmönen tosi minibussi ja täällä ei onneksi ole paljon porukkaa. Tää jatkuu ihan vitun pitkään. Tuo se on se ranta. Tää on muuten nätti. Eli tänne pitää mennä tämmöstä ihan mahotonta tietä. Siis te ette näe tässä, mutta toi on niinku oh my fucking god. Toi nainenkin kärsii. Okei, no niin, eli tuolta me tultiin. Me päästiin alas, selvittiin hengissä, yksikään ei meistä kaatunut. Yksi noista saksalaisista kyllä kaatu. Meidän favorite saksamans. Jep. Mä haluan vielä sanoa, että täällä oli yksi semmonen ihana nainen. Kun siis mä kävin nyt alas, se vaan niinku tarjosi mulle kädellä. Se let me help you. Sitten se vaan niinku talutti mut alasta. Kallio, se oli siis jotenkin aivan ihana. Mä en ymmärrä, miten evoluutio on päätös, että vuohet kiipeilee vuorella. Ja siis miten nää liikkuu? Miksi se Ville se tulee tänne? No niin, Linda! Ihanaa! On niin kuuma, että tää muovi alkaa sulaa tänne. Oh my god. Me just tilattiin siis taksi tässä maisemassa. Haluaisin siis huomauttaa, että tuolta me juuri tulimme, niin kuin noikin tulevat. Tässä me juuri tilattiin taksi. Ja 45 minuuttia odotamme nyt sitä taksia sitten tässä näin. Ja me syötiin haripoja, koska tää on ihan vitun kuuma. No niin hyvä. Meillä on piknik nyt tässä. Joo. Kylppiä tässä tilanteessa. Let's see. Se ei kyllä näyttäisi ollenkaan toisemme. Okei, jatkuu. Eli tosi... Hei! Brothers! What? Okay. Tonne. Woo! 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 Mä kommunikoin näiden kanssa. Me selvittiin ylös ehjinaoin. Toisen kerran. No Linda varmaan ensimmäisen kerran selviää hinnan. Niin. Sain haavan mun jalkapohjaan, kun hypin tuolta, ei se pitää Ja myös kalapuri. Joo, siis ihan tosissaan, siis mä ihan oikeesti puri kala, siis mun ruvesta lähti siis semmonen pala. Taksin on 45 minuuttia ja nyt me odotamme taksia 45 minuuttia. Tässä on muistomerkki. Let's take a look. Fiilis kun ei ymmärrä sanaakaan näistä. What a place. Nom. Hyvä näin. So, me ollaan nyt saavutettu luhu. Me selvittiin taksiin. Kyllä. Oh, toi meidän hotelli. Nice. That's our hotel. Perfect.
sitten ne lens ja ne katsoi kaikki just vähän niinku tälleen. Can you make it like so he's holding the sun? Side Dimitri. Lift your arms up higher. That's that's perfect. You're setting it Perkele. Everyone says perkele. Perkele. We do a trick, okay? The king of the rock. Woo! Nice. Nice. Mahaplatsi. It's not a photo, it's a video. That was a fun one. You know, the best photos are when you're at the sun. Yes. And because you look like you're blacked out. It's golden hour. Yeah. Perfect. It's our car. Oh, it's like really bright. I have this water. Are you gonna rinse off your shoes? Yeah, I think I'm gonna do that. Everybody is so famous and I'm nervous. Every time you do this, oh my I don't know that. That's when you throw someone out the window. You go through it, right? Guys, that's so aesthetic. We found also a fan. Strom. It's not a storm. It's Strom. And we're just enjoying the breeze.